Tervetuloa Heikin ja Pasin peliliiteriin. Tervetuloa. Mistäs me tänään höllistään? Tänään puhutaan peleistä ja tarinankerronnasta. Ja siitä, miten pelit kertoo tarinoita pelaajille. Kuinka monilla eri tavoilla sun mielestä pelit voi kertoa? No varmaan tapoja on niin monta kuin pelejäkin, että hirveän paljon erilaisia ja eri nuansseja. Eli lineaarisesti eteneviin tarinoihin, jotka elikkä menee tosi tällään niin menee niin kuin selkeästi. Joo, tavallaan, että se voi, ei ole kauheasti vaihtoehtoja, eikä, ja sitten se kokemus on jokaiselle pelaajalle sama. Ja sitten jaotellaan myös noihin niin sanottuihin hiekkalaatikkopeleihin, eli epälineaarisesti eteneviin tarinoihin, joista niissä varmaan usein on niin, että jokaiselle pelaajalle pääkohdat on samoja, mutta sitten taas niin kuin kaikki, mitä siellä välissä tapahtuu, ja voi olla erilaisia, tai sitten voi olla jopa niin, että se koko pelikokemus on täysin erilainen riippuen siinä pelissä tehdyistä valinnoista. Minkälaisia esimerkkejä sulla on niin kuin tästä, että jos tehdään erilaisia valintoja, niin se pelikokemus onkin erilainen? No roolipeleissä on hyvin usein niin, että esimerkiksi siellä voi olla valintoja niin, että voit, tämä klassinen tarinarakenne, voit pelastaa vaan toisen henkilön tai hahmon. Aivan. Ja se vaikuttaa sitten siihen että miten se peli, niin kuin se loppu muodostuu. Eli voi joutua tekemään hyvinkin rankkoja valintoja. Toki joo, ei se. Mitä aikuisempi temaattisesti peli on, niin sitä rankempia ne valinnatkin on. Että Välillä niin. Joo. Toki. No, yksi kans, niin kuin mikä rakentaa tavallaan tosi paljon sitä pelin tarinaa tuommoista on se, että peli koostuu erilaisista tehtävistä. Joo. Joko ihan semmoista suorista, että niin kuin mikä näyttäytyykin pelaajalle niin kuin tehtävänä, tai sitten semmoisista tavallaan niin kuin pienistä jutuista, mitä pelaaja joutuu tekemään, niin kuin pääsee eteenpäin pelissä. Niin puhutaan tavallaan päätehtävistä ja sivutehtävistä. Kyllä, esimerkiksi päätehtävistä ja sivutehtävistä. Mm. Jotkut pelit ei välttämättä laita niitä niin tiukkaan järjestykseen, mutta usein peleissä on, että on joko päätehtäviä, jotka kuljettaa sitä itse isoa juonta eteenpäin, ja sitten on sivutehtäviä, joissa voidaan syventää esimerkiksi pelihahmoja tai syventää sen pelin tarinaa tai maailmaa. Tai sitten ne on vaan, että saat tiedätkö enemmän resursseja sun pelihahmolle tai siihen peliin. Niin se voi auttaa niissä päätehtävissä, että sä teet niitä sivutehtäviä. Kyllä. Jos sä teet sivutehtäviä, ja sä saat niiden kautta vaikka kavereita pelissä, niin sitten kun sä meet päätehtäviä eteenpäin, niin sulla onkin isompi joukko vaikka auttamassa niin sitten siinä. Mä oon huomannut, että mä oon ainakin niin semmoinen suorittaja tällaisissa peleissä, missä on päätehtäviä ja sivutehtäviä, että mä aina koitan tehdä tosi paljon ne kaikki muut sivutehtävät ennen kuin mä niin sanotusti etenen sen pääjuonen suhteen. Ja silleen, että sitten saisi tavallaan sitä tarinasta mahdollisimman paljon irti. Niin monesti huomaa, että toisella tai kolmannella läpipelukerralla on niin, että ei ehkä ihan niitä kaikkia sivutehtäviä käy juoksemassa. Joo, kyllä. Silleen. Kyllä. Ja sitten välillä, jos se on tosi hyvin tehty se peli tarinankerronta, välillä se on itse asiassa hauskeampaakin tehdä niitä sivutehtäviä. Niin. Sitä vähän niin kuin unohtuu siihen tavallaan siihen pelin maailmaan ja hääräilee omiaan siellä. Niin se on ehkä silloin semmoista niin kuin pelin maailmassa viihtymistä enemmänkin. Entä sitä, että sä nautit siitä tarinasta. On vähän sillä lailla kyseenalaista, että usein niissä päätehtävissä on joku voimakas asia, mikä ajaa sitä sun hahmoa. Kyllä. Ja jos sitä rooli pelaisi voimakkaasti sitä hahmoa, niin ei se välttämättä tekisi niitä sivutehtäviä. Se ei välttämättä mene niitä naapurikanoja ottaa kiinni, niin, kun sen pitää kuningaskunta pelastaa siinä. Että jos maapallo on vaarassa, niin poimittu kukkia. Niin. Että niin, kuin, niin mutta menee vaan hetkeksi elämään sinne pelimaailmaan. Kyllä. Ja viihtymään, kattelee mitä siellä voi olla. Kyllä. Itse asiassa mun mielestä tohon auttaa myös se, että joissain peleissä on sellaisia algoritmiperusteisia satunnaistapahtumia. Että sä oot kävellyt vaikka jostakin tietystä kohdasta jotain tietä vaikka 20 kertaa sen pelin aikana. Ja sitten seuraavalla kerralla, kun sä kävelet siitä, niin siinä onkin joku tyyppi, jolla on joku vaikka leiri ja sitten se tarvii sun apua johonkin juttuun. Se on tämmöinen random event. Niin. Se elävöittää sitä se tekee pelikokemusta vähän, ja pelimaailmaa. Niin tekee sitä vähän elävämmän ja tekee sen, että sä niinku jaksat viihtyä paremmin siinä. Kyllä, kyllä. Ja siis totta kai niinku tämmöistä tavallaan, niinku, että se peli luo tämmöisiä satunnaisia tilanteita pelaajan eteen, niin totta kai se, niinku, se luo sitä pitkäkestoisuutta. Niin. Mutta sitten myös pelaaja pystyy itse niillä omilla valinnoilla niinku, vaikuttaa siihen maailmaan.
monasti niin kuin pelaajat puhukin niin kuin siitä, että jos puhutaan samasta pelistä, että minä ja Heikki ollaan vaikka pelattu samaa peliä, niin meillä saattaa olla tosi erilainen kokemus siitä, että Heikki on saattanut pelata sitä roistona ja mä oon saattanut pelata sitä sitten jonain niin kuin esimerkiksi sankarina. Mm. Tai sitten siellä voi olla joku pulma, mitä on käsitelty sille, että miten sä selvitit sen ja sen osion, että oliko sulla niin kuin millainen lähestymistapa. Miten se vaan se pelimoottori ja se pelimaailma generoi sulle. Ne on monesti myös sellaisia, mitä pelaajat keskenään, mistä niin kuin kerrotaan juttuja. Joo, kyllä. Että mitä kävi. Mä just tässä vasta muistan, sä kerroit mulle jutun, missä sä olit ollut pelannut Far Cry 5. Joo, ja mä olin mun kaveria lentokoneessa ja joo. Sitten se ui sieltä, se oli vesitaso lentokone ja sitten mun kaveri ui sieltä joen toiselta puolelta sinne kyytiin. Joo. Ja mä sanoin kesken sen uintireissun sitten, että katoppas piruttas taakses. Joo. Ja se katsoi, niin se oli karhu perässä siellä. Joo, eli se oli käytännössä pelimaailman generoima karhu. Kyllä. Joka oli seurannut tätä sun kaverin pelihahmoa. Kyllä. Ja sitten sen kaveri oli lähtenyt uimaan, karhu oli lähtenyt uimaan perään. Tämä aiheuttaa niinku melko hulvattoman, mutta aika kyllä. Kummottoman tilanteen. Kyllä. Siis mä sain itse nauraa siellä lentokoneen sisällä tietenkin joo. Sille kaverille. Mutta se taas oli niinku kauhusta kankeena, kun se katsoo suoraan alle naamaan, kun niin. Se kääntyy ympäri siellä joessa uidessa. Että... Joo, tämä ei eikä varmasti ollut niinku mitenkään suunniteltu sen pelifirman aivan. Puolesta, eikä käsikirjoitettu. Että aivan. Tällä lailla tämä elävöittäminen myös toimii näissä satunnaistapahtumissa. No sitten sitä elävöittämistä tapahtuu kuitenkin, niinku, että se tarina ei olekaan niinku varsinaisesti käsikirjoitettu siihen niinku pelihahmojen tai sen niin, maailman taas, kautta. Niin. Vaan se voi tulla esimerkiksi pelkästään esineissä esiin. Joo, totta. Nykyään aika paljonkin näkee sekä sellaisia pelejä, missä ei suoranaisesti ole sellaista sisällä kirjoitettua narratiivista tarinaa, vaan mitkä enemmän perustuu siihen selviämiseen sillä maailmassa ja pelaajien keskinäiseen vuorovaikutukseen, ja että ne luo sen tarinan itse. Mm. Ja sitten toisaalta just tämä esineiden kautta tarinan kerronta, niin sehän on se itse sen pelin tarina jää aika pintapuoliseksi raapasuksi, mutta jos sä haluat perehtyä sen niin kuin maailman historiaan ja siihen, mitä on tapahtunut. Niin, että sä saat sen tiedon, mitä J.R.R. Tolkien olisi Silmarillionin kirja. niin kuin, Ei mennä Silmarillion. Se on itse asiassa ihan sellainen melko yleinenkin tapa, tai sellainen harrastus, mitä porukka käy läpi vaikka Bloodbornen esinekuvauksia ja yrittää luoda niistä palapelityyppisesti jonkunnäköisen niin kuin maailman historiaa. Niin, eli siitä tulee semmoinen tavallaan jatkumo niille niin. Siitä kertomuksesta. Se on vähän niin kuin itse asiassa, jos arkeologia. Niin, vähän sellaista. Millä tavalla sekin toimii. Että peliarkeologia. Niin, tongitaan ja kaivellaan niin kuin sitä tietoutta tuolta jostain. Kyllä, kyllä. Mutta hei, tärpit pitää. Tärpit, joo. No mä heitän Skifi-epos Mass Effect 3. Okei. Okay. Se on Mass Effect-trilogian ton Shepard-trilogian päätösosa. Mm-hmm. Siinä on just tällainen tehtävälogia. Siinä on satunnaisia pienempiä tapahtumia ja sitten siinä on isompia tapahtumia. Ja siinä vaikuttaa aika paljon valinnat sitten niin. Siihen loppuun. Kyllä, joo. Ja siinä itse asiassa on useita erilaisia loppuja ja se, miten sä teet niitä valintoja, niin se vaikuttaa itse koko universumin kohtaloon. Mitäs sä laitat? No mä heitän taas vähän niin kuin toisesta tematiikasta, tuolta vähän niin kuin tuommoista merirosvoseikkailusta. Mm. Semmoinen klassinen pelisarja kuin Monkey Island, joo. Jotka on tämmöisiä tosi klassisia, jo aika vanhojakin pelejä. Toki niitä on tehty niinku uudempia, tehty remasteroituja versioita. Mä oon viimeksi pelannut niistä ne remasteroidut. Joo. Ne on kyllä hyvin tehty, kunnioittain alkuvaiheesta. Joo. Niin. Ja niissä se on taas niinku tosi lineaarinen se tarina. Et toki siinä voi joutua palaamaan niinku johonkin paikkoihin, missä on aikaisemmin käynyt ja näin poispäin. Se tarina liikkuu vaan niin kuin yhteen suuntaan, että siinä ei juurikaan sitten taas niin kuin pysty niin no poikkeamaan. Se ehkä se on siinä se, että sulla on erilaisia niin kuin haasteita ja se maailmantila vai riippuu siitä, kuinka kyllä. Monta sä niitä haasteita oot siellä. Kyllä, ja et mihin suuntaan sä voit mennä. Yes. Yes. Nähdään seuraavassa. Nähdään seuraavassa. Moi moi.